Erotuskohtia on rakennettu runsaasti vuosien saatossa, muun muassa verkonhallintaan suurhäiriöiden sattuessa. Erotuskohtia käytetään myös kaukokäyttöerotin asemien huoltoerottimina. Lisäksi erotuskohtia käytetään sähköverkon peruskorjauskohteissa. Jännitettyä erotuskohta on rakenteena edullinen ja helppo tehdä. Oleellista onkin, että erotuskohta on sijoitettu oikein. Erotuskohta on silloin tehty oikein, kun sen pystyy avaamaan pylväästä käsin ilman henkilönostinta. Lisäksi sijoittamista vilkasliikenteisen tien tai yleisöalueen yläpuolelle tulee välttää. Jännitetyöt mahdollistavat tuottavan ja tehokkaan tavan toimia sähkönjakelualalla. Näin osaltaan mahdollistetaan sähkön hinnan pysyminen kohtuullisena. Jännitetyöt tuovat verkonhaltijoille monenlaisia säästöjä, parantaen samalla urakoitsijoiden ja asentajien työturvallisuutta sekä toiminnan tehokkuutta. Hyvä sähkön laatu ja tyytyväiset asiakkaat ovat oikein tehdyn jännitetyön lopputulos.